Vuosi Saaristomerellä. No voi pöh! Itämeren norppa parahti. Tämänkään saaren toiselta puolelta ei löytynyt jäätä. Norppa otti suunnan kohti seuraavaa saarta. Se oli etsimässä paikkaa, johon rakentaa pesänsä. Pesä pitäisi saada tehtyä jään päälle lumikasaan. Jään ja lumen löytäminen on viime vuosina ollut todella hankalaa, norppa pohti huolestuneena. Talvet ovat muuttuneet yhä lämpimämmiksi ja jäätä on aina vain pienemmällä alueella. Koko maapallon ilmasto on lämmennyt jo kauan ihmisen piittaamattomuuden takia. Esimerkiksi metsien hakkaaminen ja suuret tehtaat savupiippuineen lämmittävät ilmastoa ja haittaavat muutenkin luontoa. Ilmastonmuutoksen takia esimerkiksi juuri talvet lämpenevät Suomessa. Muualla maailmassa ilmastonmuutoksen vaikutukset ovat erilaisia. Norppa uiskenteli ympäriinsä. Hei, tuollahan on kari, norppa huomasi. Sen lähellä voisi olla tarpeeksi paksua jäätä. Norppa oi katsomaan. Karikon takana oli kuin olikin tarpeeksi jäätä ja sen päällä lumipenkka, johon norppa voisi tehdä pesänsä. Jihuu, norppa iloitsi. Tähän minä teen pesän itselleni ja tulevalle poikaselleni. Osaatko sinä sanoa, mitä muita vaikutuksia ilmastonmuutoksella on? Kevät tuli. Norppa ja sen poikanen, eli Kuutti, uiskentelivat talven pesäpaikan lähettyvillä. Jää oli sulanut ja aurinko paistoi. Äiti, mikä tuo hassu lintu on? Kuutti kysyi. Sehän on herra Haahka. Hän palaa aina keväisin takaisin tänne Saaristomerelle, norppa selitti. Kuutti halusi kuulla lisää Haahkan seikkailuista. Sitä hieman ujostutti, mutta se rohkaistui ja ui tervehtimään Haahkaa. Minä vietän talveni etelässä, Pohjois-Ranskassa, Atlantin valtameren rannalla. Siellä on hyvin erilaista kuin täällä. Mutta kyllä on aina ihana palata kotiin, Haahka selitti. Haahka kertoi Kuutille, kuinka erilainen Itämeri on Atlanttiin verrattuna. Itämeri kuulostaa ainutlaatuiselta, Kuutti pohti. Sitä se onkin, Haahka sanoi. Täällä elää paljon sellaisia lajeja, esimerkiksi eläimiä ja kasveja, jotka ovat sopeutuneet juuri näihin erityisiin olosuhteisiin, kuten vaikka sinä ja minä. Norppa nyökytteli vieressä. Onpa ihmeellistä, Kuutti totesi. Koska me olemme sopeutuneet elämään juuri tällaisessa ympäristössä, on tärkeää, että se pysyisi samanlaisena. Me olemme herkkiä muutoksille, Haahka jatkoi. Kuutti sanoi äitinsä kertoneen, että talvella oli vaikea löytää tarpeeksi jäätä ja lunta pesimiseen. Jos jäättömät talvet jatkuvat, joudummeko muuttamaan pois? Kuutti kysyi. Meidän pitäisi silloin lähteä etsimään uusia elinalueita pohjoisemmasta, norppa sanoi. Meidän haahkojenkin elämästä on tullut vaikeampaa, mutta jos pidämme kaikki maapallosta ja Itämerestä huolta, niin me selviämme kyllä, Haahka lohdutti huolestuneen näköistä Kuuttia. Keksitkö sinä tapoja huolehtia Itämerestä? Kesällä meri kuhisee elämää. Norppa ja Kuutti sukeltelivat etsimässä kalaherkkuja. Silakat ovat lempiruokaani, Kuutti huudahti. Norppa kertoi Kuutille, miten silakat ovat nykyään paljon pienempiä kuin ennen. Johtuuko sekin ilmaston lämpenemisestä? Kuutti kysyi. Muun muassa. Ilmastonmuutos vaikuttaa mereen ja sen asukkaisiin monin tavoin, norppa vastasi. Norppa ja Kuutti seurasivat kalaparvea. Ne päätyivät alueelle, jossa vesi oli kirkkaampaa kuin muualla. Siellä kasvoi levää, jonka seassa uiskenteli paljon pieniä kaloja. Se oli kuin vehreä vedenalainen metsä. Norppa kertoi levän olevan rakkohaurua. Ohi kulki pikkuinen katkarapu. Rakkohauru on minun ja monen muun Itämeren lajin koti, se sanoi. Se kertoi olevansa hieman huolissaan kotinsa puolesta. Rakkohauru kun tarjoaa suojaa niin monelle, kuten taskuravuille, sinisimpukoille, siiroille ja kaikenlaisille muille mönkijäisille. Rakkohaurumetsät ovat alkaneet harventua. Jos Itämeri ei voi hyvin, rakkohaurutkaan eivät viihdy siellä. Kuutti muisti Haahkan ja sen, että jos kaikki yhdessä pitävät ympäristöstä ja merestä hyvää huolta, Itämeren eliöillä ei ole hätää. Tästä katkarapu onneksi piristyi. Naapurini sinisimpukka on erityisen hyvä huolehtimaan Itämerestä, katkarapu kertoi. Sinisimpukka puhdistaa vettä ympäriltään suuria määriä joka päivä.
Se pitää veden vähän kirkkaampana. Samalla sinisimpuka kuitenkin syö vahingossa pikkuruisia roskia. Siksi onkin tärkeää, että luontoon tai veteen ei päätyisi mitään roskaa. Siihen auttaa roskien lajittelu eli kierrättäminen. Syksyn tulleen myrskytuulet puhaltavat. Norppa ja kuutti viihtyvät pääosin veden alla. Uidessaan eräänä päivänä meduusaparven läpi, ne törmäsivät pinnan alla haahkaan. Kuutti hämmästyi. Haahkahan oli lintu. Sen pitäisi lentää taivaalla, eikä uida meressä. Haahka kertoi olevansa myös mainio sukeltaja. Se etsi ruokaa merenpohjasta. Sen suurta herkkua olivat sinisimpukat, joista Kuutti oli kesällä kuullut. Huomaatko, kuinka monta tärkeää roolia Itämeren lajeilla on? Sinisimpukat ovat meidän haahkojen tärkeintä ruokaa, mutta ne myös puhdistavat vettä. Näkemäsi rakkohaurometsät taas ovat koti esimerkiksi niille kaloille, joita te Itämeren norpat syötte. Mitä muita Itämeren lajeja sinä tiedät? Yhden lajin pärjääminen riippuu siis monesta muustakin lajista. Se, mitä maailmassa vedenpinnan yläpuolella tapahtuu, vaikuttaa myös täällä pinnan alapuolella, Haahka selitti. Me kaikki taidamme tarvita toisiamme, Kuutti pohti. Kyllä vain, me kaikki pienimmästä katkaruusta suurimpaan merikotkaan olemme tärkeitä osia tässä isossa kokonaisuudessa, Haahka ja norppa nyökyttelivät. Aivan, siksi sekä Saaristomeren että koko Itämeren suojeleminen on niin tärkeää, jotta meillä kaikilla olisi hyvä olla ja ihmisetkin saisivat nauttia puhtaasta, hyvinvoivasta merestä, Kuutti hymyili. Norppa ja Kuutti hyvästelivät Haahkan, joka oli lähdössä taas puolisonsa kanssa talveksi etelään. Norppa ja Kuutti puolestaan jatkoivat matkaansa tutkimaan lisää Itämeren ihmeitä. Tässä kirjasessa Itämeren norppa ja sen poikanen, eli Kuutti, tutustuvat vuoden aikojen vaihteluun Saaristomerellä ja tapaavat samalla eri eläinlajeja. Kuutti huomaa, että vedenalainen maailma on täynnä ihmeitä. Se oppii myös, että kaikki otukset pinnan alla ja yllä ovat riippuvaisia toisistaan ja siitä, että Itämeri voi hyvin. Kuuttia huolettaa, miten ne tulevat pärjäämään ilmaston muuttuessa. Onneksi sillä ja muilla lajeilla ei ole hätää, jos pidämme yhdessä huolta merestä. Huolehtimalla ympäristöstämme sekä saaristo- että Itämeri-lajeineen säilyvät tulevaisuudessakin. Näin me ihmisetkin saamme nauttia puhtaasta, hyvinvoivasta merestä. Kiitos Saara Kankaanrinnalle, Nora Fagerholmille, Petriina Paturille, Juha-Pekka Salmiselle, muille tieteen yhteiskuntavastuun opiskelijoille sekä läheisillemme tuestanne, kärsivällisyydestänne ja huumoristanne. Teksti Sanna Launiainen, Hilla Nieminen ja Vilhelmiina Virtanen. Kuvitus Sanna Launiainen. Taitto ja graafinen suunnittelu Vilhelmiina Virtanen. Äänikirja Hilla Nieminen. Tämä kirjanen on tehty osana Turun yliopiston matemaattis-luonnontieteellisen tiedekunnan tarjoamaa tieteen yhteiskuntavastuu-opintokokonaisuutta lukuvuoden 2022-2023 aikana. Teos on toteutettu Lounais-Suomen Lumakeskuksen ja Baltic Sea Action Groupin tukemana projektityönä. Teoksen jakelu, osittainen kopiointi muuhun kuin lain sallimaan yksityiseen käyttöön ilman tekijän oikeuden haltijan lupaa on korvaus- ja rangaistusvastuun uhalla kielletty.